me sinua siitä, että olet hänen kauttaan täyttänyt lupauksesi ja antanut meille pojassasi uuden elämän. Varjele sisintämme, ettei henkesi valo sammuisi. Auta meitä Marian tavoin suostumaan tahtoosi. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herran tähden. Epistola on Galatalaiskirjeen 4. luvusta. Niin kauan kuin olimme alaikäisiä, olimme maailman alkuvoimien orjia. Mutta kun aika oli täyttynyt, Jumala lähetti tänne poikansa. Naisesta hän
syntyi ja tuli lainalaiseksi, lunastaakseen lainalaisina elävät vapaiksi, että me pääsisimme lapsen asemaan. Ja koska tekin olette Jumalan lapsia, hän on lähettänyt meidän kaikkien sydämiin poikansa hengen, joka huutaa, Abba, Isä, sinä et siis enää ole orja, vaan lapsi. Ja jos kerran olet lapsi, olet myös perillinen, Jumalan tahdosta. Uskon puhdistus poisti pyhimysten
sinä naisista siunatui, ja Herrani äiti, suuria nimityksiä, mutta ei kuitenkaan pyhimys, ei pyhimyksen nimi, niin kuin katolisessa kirkossa, jossa Mariaa nimitetään jopa taivaan kuningattareksi. Ja on opin kappaleita, jotka opettavat, että Mariakin olisi silinnyt synnittävässä ja astunut taivaaseen, niin kuin Jeesuskin teki. Näillä ei ole raamatullista perustusta. Mutta Raamattu antaa sen kuvan Marjasta, että hän oli nuori, neitsyt, alhainen ja tällainen piika, palvelijatar. Ehkä hän oli orpokin. Hänen vanhemmistaan ei puhuta muuta kuin nimet mainittu. Joakim ja Anna. Ja hän oli kylläkin nöyrä. Mutta hän oli sillä tavalla nöyrä, että hän ei itse tiennyt sitä, eikä tiedostanut nöyryyttä. Jos ihminen alkaa tiedostaa oman nöyryytensä, niin hän ehkä muuttuukin ylpeäksi. Se ei olekaan enää luonnollista. Ja Mariahan liittyy sillä tavalla pelastushistoriaan, että Jeesus syntyi hänestä ja pyhästä hengestä. Eli Jeesus sikisi pyhästä hengestä ja syntyi neitsyt Mariasta, niin kuin uskon tunnustuksessa sanotaan. Ja se tarkoittaa ilman miestä tapahtuvaa sikiämistä. Ja se tarkoittaa myös sitä, että Marian lapsi on synnitön. Hänellä ei ole sitä perisyntiä, mitä kaikissa muissa ihmisissä on. Hän pyhä henki on puhdistanut sen Mariasta tulevan ihmisosan hänessä. Ja näin hän oli synnitön syntyessään, tuo Jumalan poika ja Marin poika, Jeesus. Ja synnitön myöskin eläessään. Hän ei jumaluutensa vuoksi langennut syntiin, yhteenkään syntiin. Näin hän oli myöskin, paitsi että hän täytti Jumalan lain täydellisesti. Hän oli myöskin puhtas ja viaton uhri, syntiuhri, ja toimitti sovituksen Jumalan ja ihmiskunnan välillä, antaessaan itsensä kuolemaan sovitusuhriksi Golgatan ristillä. Tässä meidän kuulemassamme evankeliumissa Maria lähti matkaan Galileasta, hän asui Nasaretissa, ja meni Juudean vuoriseudulla olevaan kaupunkiin. Miksi Maria lähtee yksin pitkälle vaaralliselle matkalle osittain asumattomien seutujen lävitse, jossa voi olla ryöväreitä rosvoja vaarassa ohikulkijoille. Maria menee Elisabetin ja Sakariaan kotiin, jotka asuvat siellä lähellä Jerusalemia, Juudean vuoriseudulla. Sakariashan oli pappi. Ja Jumala oli hänellekin, tai enkeli oli hänelle.
Elisabetin kanssa olivat jo vanhoja. Se oli ihmeellinen syntymä vanhoille ihmisille, tuo Johannes Kasperankin syntymä. Ja enkeli oli antanut Marialle, tämä sama enkeli Gabriel, joka oli Marialle sitten ilmestynyt 6 kuukautta myöhemmin. Hän oli sanonut Marialle, antanut tällaisen merkin, että Maria uskoisi tai usko vahvistuisi, että Elisabet, vanha Elisabetkin, odottaa lasta. Herralle ei ole mikään mahdoton. Me huomaamme Jumala hyvin usein antaa merkin ihmiselle. Meillä ei ole oikeutta pyytää Jumalalta merkkejä. Mutta Jumala monta kertaa antaa. Muistattehan jouluevankeliumissakin paimenille ilmoitettiin Jeesuksen syntymä ja sitten annettiin heille merkki. Tämä on teille merkiksi. Te löydätte lapsen kapahoitun makaavan seissä. Ja näin on ollut kautta aikojen. Noalle Jumala antoi lupauksen, ettei hän enää hukuta maan. Ja antoi sen merkiksi sateenkaaren. Abrahamille annettiin uskon vanhurskauden merkiksi ympärileikkaus ja hänen jälkeläisille. Vanhan testamentin uhritkin olivat tällaisia merkkejä. No, kun Maria tulee tuonne Elisabetin luokse niin, ja tervehtii, niin ajatelkaa tuo syntymätön lapsi Elisabetin kohdussa reagoi tuohon Marian tervehdykseen. Hän hyppää riemusta ja Elisabetkin siinä puhkeaa. Kiitokseen kuultaa kovalla äänellä. Siunattu olet sinä, naisista siunatuin ja siunattu sinun kohtusi hedelmä. Kuinka minä saan sen kunnian, että Herrani äiti tulee minun luokseni? Ja kertoo, että samalla hetkellä kun tervehdyksesi tuli korviin, lapsi hyppäsi riemusta kohdussa. Autua sinä, joka uskoi. Herran sinulle antama lupaus täytyy. Näin siellä vietetään tuollaista ilon hetkiä. Kaksi äitiä, jotka odottavat lasta. Ja tuo Johannes Kastaja, se antaa todistuksen pienen lapsen tilasta, joka ei ole vielä edes synnytkään. Hän oli jo täyttynyt pyhällä hengellä. Tällaisia kohtia, todistuksia on muitakin Raamatussa. Jeremialle, profeetta Jeremialle, sanottiin, että minä valitsin sinut ennen kuin sinä synnytkään ja panin sinut. Minä pyhitin sinut ja panin sinut kansojen profeetiksi. Näin pienen lapsen tila, se on Jumalalle otollinen. Kristuksen lunastustyö vuoksi, vaikka hänellä onkin perisynti luonnosta. Kun Marialle annettiin tällainen merkki, hän sai vahvistuksen uskoon. Ja hän viipyi siellä 3 kuukautta, niin kuin evankelista kertoo.
siihen asti kuin Elisabetin synnytys tuli ja vähän ylikin, hän auttoi tuota vanhaa naista kotiaskareissa sen raskauden ajalla. Sekin osoittaa tuon Marian nöyryyttä ja palveluvirta. Meille tänä päivänä Jumala on myöskin antanut merkin. Meillä on tänään Herran pyhän ehtoollisen vietti. Tämä ehtoollinen on meidän uskollemme annettu merkki, näkyvä merkki, niin kuin kasvi on sakramenttina. Tällainen näkyvä merkki, jossa Jumalan sana on yhdistynyt leipään ja viiniin, siitä on tullut sakramentti, tai tulee sitten, kun se asennetaan. Ne ovat tavallista leipää ja viiniä, mutta kun se asetetaan, Kristuksen asetussana luetaan, siitä tulee sakramentti. Ei enää sellainen, jota me annamme tai tuomme tuonne pöydälle, vaan jota Jumala antaa meille ja jakaa uskon vahvistukseksi, niin kuin Marjallekin, niin kuin Abrahamille ja Noalle ja monille pyhille, on tällainen merkki annettu. On tärkeää, että me uskomme ja uskolla otamme vastaan tämän merkin. Ja sen tähden saarnataan uskoa, saarnataan evankeliumia Jumalan pojasta, joka on synnit sovittanut, sinunkin syntisi. Sinä saat omat syntisi tänä päivänä anteeksi tässä evankeliumin saarnassa. Jeesuksen nimessä ja veressä syntisi ovat anteeksi. Ja näin sinä voit mennä hyvällä mielellä vastaanottamaan Herran ruumiin ja veren sakramentin. Aamen. Nouskaamme nyt tunnustamaan yhteinen kristillinen usko. Minä uskon Jumalaan, Isän kaikki valtiaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuolelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan elämiä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Ilmoitetaan tänään, jumalanpalveluksen jälkeen on rippikoulua ja rippikoululaisia pyydetään jäämään tänne kirkkoon tuota rippikoulua varten. Ja tänään on myöskin Karhulankylän Pihlajavaaran kinkerit kello 14 Peltoniemellä Karjalantie 1 Pihlajavaarassa. Huomenna kello 10 lähetyksen puuhapiiri seurakuntakoli. Keskiviikkona keskiviikkokerho kello 10 seurakuntakodilla Suomen Punainen Risti esittäytyy.
12 lapsi kuoroseurantakodilla. Ja torstai-iltana kello 18 on Martin laulut, laulutapahtuma seurantakodilla. Tämä liittyy tähän reformaation merkkivuoteen. Martti Lutherin tekemistä virsistä on kyse. Perjantaina kello 18 kirkkokuoro seurantakodilla. Ensi sunnuntaina kello 10 on sanajumalan palvelus kirkossa ja lapsikuoro on mukana. Ja sitten ilmoitetaan, että perheretki yhdessä Paltamon seurakunnan kanssa on lauantaina 8.4. Kempeleeseen. Siellä on kohteena kirkko ja Leosin leikkimaa ja Zeppeliin. Lähtö seurakuntakodilta kello 8, hinta 15 € henkilöä kohti. Se sisältää matkat ja pääsylipun. Ilmoittautuminen Sarille 30.3. mennessä.
Hyvä Isä, koko luomakunta ylistää sinua, kaiken elämän antajana. Sinä et ylätit luotujasi synnin ja kuoleman valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidät. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille, hänen täydellisellä uhrillaan ristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidät välillemme. Herra, me Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumi, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tässä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Me riemuitsemme kaikesta siitä, mitä poikasi on tehnyt puolestamme, ja vietämme tätä hyvää ateriaa, jossa tulemme osallisiksi lunastuksen salaisuudesta. Me muistamme hänen kuolemaansa, ylösnousumustaan ja taivaaseen astumistaan. Me odotamme hänen paluutaan kirkkaudessa. Lähetä pyhä henkesi siunaamaan meitä, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikki valtias Isä, pyhä hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus aina ikuisesti. Isämme,
kaikkivaltias Jumala, sinä teit meidät osallisiksi pyhästä ehtoollisesta. Me kiitämme sinua tästä lahjasta.